Mokkelis moi! Mä oon Sara Saarainen Bolun Suomesta ja tänään mä opetan teitä tekemään tämmösen pupa braceletin. Ja tää on siis mun keksimä. Ja pupa tarkoittaa siis enkuks toukkaa tai koteloa. Ja tästä siis tuli tää nimi. Ja parin kuukauden jälkeen kun mä tein tän korun, niin mä selailin YouTubea. Mä löysin sieltä Whip Stitch -nimisen rannekorun, joka näyttää tosi paljon täältä. Ja joo, mutta sillä on sivuilla ihan perus ketjukorua ja sitä tehdään myös eri tyylillä, joten joo. Tämän tekoon tuu tarvitsemaan lenksuja, klipsin ja tänään mä käytän C-klipsiä. Ja tuut myös tarvitsemaan koukun. Voit joko käyttää ihan perus virkkuukoukkua tai sitten tätä Rainbow Loomin koukkua. Mä en nyt löytänyt mun metallipäästä koukkua, joten mulla on täällä tää, mutta joka tapauksessa en tule tarvitsemaan tätä, koska käytän virkkukoukkoa. Mutta joo, ei muuta kuin vaan aloitetaan! Okei, tässä on nämä värit, joita mä tuun tänään käyttämään. Elikäs tämmönen violetti, sitten tämmönen pinkki liila ja vaaleanpunainen. Ja näiden lenksujen sisällä on siis valkoista. Ja nää tilasin joskus venäläisestä nettikaupasta, jonka nimeä en nyt muista, mutta mä yritän etsiä sen ja jätän siihen linkin alas. Mutta joo, aloita ottamalla yksi lenksu sitä väriä, mitä käytät näihin sivuihin. Elikkä tässä tää on sinistä. Ja twistaa se kerran koukun päälle, näin. Ja tosiaan sä voit käyttää tähän niin, kuin niin monta väriä kuin vaan haluat, mutta musta tää niin kuin tuntuu, että tää näyttää niin kuin söpömmältä ehkä kahdella värillä, mutta mä en ois tehnytkään niin kuin enemmän värejä käyttämällä tai jotain. Mut joo. Tämän jälkeen ota kaksi lenksua sitä samaa väriä ja vedä ne twistetusta lenksusta läpi. Näin. Ja palauta molemmat päät koukun päälle. Tämän jälkeen ota taas kaksi lenksua ja vedä ne kahdesta ekasta lenksusta läpi. Ja palauta molemmat päät koukun päälle. Eli sulla pitäisi olla jotakin tän näköistä. Ja sitten käännä tää. Eli ota tää kokonaan pois. Käännä tää työ ja tuu toisesta päästä niinku takaisin. Elikkäs nyt sulla pitäisi olla tämän näköinen juttu. Ja tehdään sama juttu tällekin puolelle, elikkäs kaksi lenksua koukun päälle, vedetään kahdesta ekasta läpi ja kaikki lenksut takas koukun päälle. Näin. Tämän jälkeen ota yksi lenksu sitä väriä, mitä haluat käyttää tähän näihin keskijuttuihin ja ota 6 ensimmäistä lenksua pois koukun päältä. Ja pidä ne vaikka sormella, et ne ei lähis purkaantumaan. Sitten twistaa se yksi lenksu koukun päälle kerran. Ja palauta 4 keskimmäistä lenksua takaisin koukun päälle. Näin. Sitten vaan heitä toi yksi twistattu lenksu tän 4 lenksun yli. Ja palauta nämä 2 lenksua takaisin koukun päälle. Elikkäs, jos sä onnistuit, niin sulla pitäisi olla jotakin tän näköistä. Jos sun koru näyttää tältä, niin ota aluksi yksi lenksu. Ja vedä se ekasta 4 lenksusta läpi. Ja palauta 2 ulointa lenksua. Elikkäs tämä. Ja tämä. Näin. Jos sä oot joskus ennen tehnyt fishtailia tällä koukulla, niin sä osaat tän. Mutta vaikka et oiskaan tehnyt, niin tää on helppo oppia. Ota toinen lenksu ja tee sillekin sama juttu, eli 4 ekasta lenksusta läpi. Ja 2 ulointa lenksua takas koukun päälle. Ja myös se toinen pää. Näin. Tämän jälkeen meidän pitää taas kääntää tää työ. Ja tässä olisi tosi paljon avuksi, jos sulla olisi tommonen kaksipäinen virkkuukoukku. Eli molemmissa päissä on tämmöiset virkkuukoukun päät, mutta mulla ei tämmöistä oo. Ja mä oon yrittänyt etsiä sitä, mutta mä en oo löytänyt sitä. Siis kertokaa, että mistä sen saa. Mutta joo, tälle toiselle puolelle sama juttu. Eli yksi lenksu 4 ekasta lenksusta läpi. Ja näin. Ja taas yksi lenksu 4 ekasta lenksusta läpi. Ja nämä 2 lenksua takaisin koukun päälle ja myös tää toinen pää.
Näin. Tällä hetkellä tämä näyttää tältä. Ja nyt olisi aika taas lisätä toi keskilenksu. Ja mä vaihtelen näitä värejä, eli mä käytän tätä violettia ja vaaleanpunaista. Eli taas 4 ekaa lenksua pois koukun päältä. Sitten twistaan se lenksu kerran koukun päälle. Palautetaan 4 keskimmäistä lenksua takaisin koukun päälle. Ja heitetään tämä violettilenksu 4 keskilenksun päälle. Ja sitten palautetaan nämä tänne koukun päälle. Näin. Ja sitten taas lisätään 2 lenksua aluksi tälle puolelle, eli 4 ekasta läpi palautetaan sivulenksut. Ja toinen lenksu 4 ekasta läpi palautetaan sivulenksut. Tämän jälkeen käännetään tämä. Ja taas otetaan 2 lenksua ja aluksi niistä 1 4 ekasta läpi. Lenksu, joka on lähiten koukkua. Ja sitten lenksu, joka on lähellä toista päätä. Ja myös se, joka on ton lenksun toinen pää. Ja toisellekin lenksulle sama juttu. Näin. Ja kun sä oot lisännyt nämä 2 lenksua molemmille puolille, niin on taas aika lisätä keskilenksu. Ja tällä kertaa mä otan taas vaaleanpunaisen. Otan 6 ekaa lenksua pois. Nyt ei lähtenyt ihan kaikki mukaan. Näin. Twistaan lenksun kerran koukun päälle. Palautan 4 keskimmäistä lenksua takas koukun päälle. Heitän tämän pinkin tolleen yli. Palautan 2 lenksua koukun päälle. Ja taas tehdään sama homma. Elikkäs 4 ekasta läpi. Nää lenksut takaisin. Ja toisen kerran. Näin. Ja käännetään työ. Neljästä ekasta läpi. Sivulenksut koukun päälle. 4 ekasta läpi. Ja sivulenksut koukun päälle. Näin, ja kuten näettekin, tänne alkaa jo muodostua kaunis koru. Tai mun mielestä tää on tosi kaunis. Ja joo. Tässä vaan jatketaan tätä niin pitkään, kunnes tää on sulle sopivan kokonen. Ja mä nyt varmaan laitan tän videon paussille, tai laita sinä tää video paussille. Ja tuu katsomaan tää loppuun asti silloin, kun oot tehnyt tän sopivan pitkäksi. Okei, tää ei oo tällä hetkellä mulle ihan sopivan kokonen, mutta joka tapauksessa mä päätin jo nyt näyttää, että miten tää lopetetaan. Ota 1 lenksu ja vedä se kaikesta läpi. Näin. Sitten palauta tän lenksun toinen pää takaisin koukun päälle. Näin. Ja laita siihen vaan klipsi. Tää on niin helppoa. Näin. Ja sitten löydät täältä takaa tää aloituslenksu, tämä. Ja laita sekin sinne klipsin toiseen päähän. Näin, nyt tässä tuli tommonen sormus. Ja muuten tämähän näyttää tosi söpöltä, jos tän jättää sormuksen. Mä voisin muuten jättää tän tommoseksi. Tää on semmonen tosi pehmonenkin näistä lenksuista. Miksei? Tämmöset korut, avaimenperät, kaulakorut, sormukset. Sulla nyt onnistui, mitä ikinä teitkään. Kirjoita muuten kommenttiboksiin, että mitä teit tästä. Ja joo, eipä mulla muuta, joten heippa ja me nähdään sitten seuraavassa videossa.